Moikka klubilaiset! Me ollaan taas täällä etäharjoittelutiimin kanssa vetämässä teille etäharjoittelutreeniä. Tänään paikalla treenamassa Daniel tuttuun tapaan, kameran takana Ville ja sitten mä oon Tatu koutsaamassa tänään. Moi kaikille! Tänään me tullaan tekemään kolme erilaista osioa. Me tullaan tekemään liikesarjoja pallon kanssa ensin, sitten me tullaan tekemään liikkuvuusosio ja sitten sen jälkeen me tullaan hyödyntämään vielä hyppynarua. Tervetuloa messiin! Hyvä. Ensimmäisenä tehdään messikuljetus ja tehdään sitä 2x20 sekuntia per jalka. Hyvä. Messikuljetus menee siis sellain, että mä otan vuorotellen sivulta sivulle ulko- ja sisäterän kosketuksiin pallo. Ainoastaan sanon yhden jalalla. Sillä tätä. Hyvä. Mennään ensin oikealla jalalla ja lähdetään tekemään ekan kerran. Jep. Jees, hyvä nasku. Just näin pallo pysyy hyvin kontrollissa. Loistavaa. Tosi hyvä nasku. Vielä hetki. Ja aika. Jees, hyvä nasku. Jees. Tosiaan, eka sarja takana. Nyt seuraava sarja keskitys siihen, että sun pysyisi se futispelaaja-asento. Sä saisit joustettua polvista, suorittaisit backiällä ja pyrit pitämään keskivartalo myöskin suorassa. Ettei oltaisi semmoisessa kyyryssä tämän pallon päällä. Mä oltaisi suorassa, niin ollaan valmiin näkemään, että mitä edes tapahtuu. Hyvä. Mennään seuraavaksi vasemmalla jalalla ja aika lähtee nyt. Jees, hyvä nasku. Hyvin on päkiällä, hyvä just polvista ja keskivartalo pystyssä. Hyvä nasku. Loistavaa. Jes, hyvä pieni kosketuksia just näin. Ja aika. Hyvä. Jes. Hyvä, Danieli pysyi tosi hyvin toi futispelaajan asento. Nyt taas niinku aikaisemmissakin videoissa, niin nyt miten lähdetään haastaa itteemme. Niin pyritään joko tekemään vähän nopeammin, tai sitten pyritään nostaa välillä katsetta sieltä pallosta. Ja jos oikein tosissaan haluat haastaa itseäsi, niin voit tehdä nämä molemmat samanaikaisesti. Hyvä. Ja mennään toisella jalalla toisen kerran. Jep. Hyvä niin. Jees, hyvin nousi katse. Loistavaa. Tosi hyvä linja. Ei mitään. Jes. Ja aika. Loistavaa linja. Jes. Daniel saa tosi hyvin haastettu itseä. Sähän nosti katsetta siitä. Ja yritetään vikaa sarjaa vielä. Yritetään tehdä tosi nopeasti. Eiks se? Jes. Hyvä. Ja aika lähtee nyt. Loistavaa Daniel. Tosi hyvä meininki. Jees, ja katse nousee hienosti, erinomaista. Tosi hyvä Daniel. Ei mitään, ei mitään. Jees, mennään vaan. Jees. Ja aikaa. Hyvä nähdä. Hyvä. Seuraavana rullaa pallo jalkapohjalla toiselle jalalle, pysäytä pallo sisäterään. Jees. Eli nyt mä aloitan niin, että mä lähden rullaan oikean jalan jalkapohjalla ja sitten mä tuun pysäyttää pallon vasemman jalan sisäterälle ja sitten mä toistan toiseen suuntaan. Näin. Onko tässä valmis? Oh. Hyvä. Ja lähdetään tekemään ensimmäisen kerran. Jep. Yes. Hyvä. Ihan rauhassa totutellaan liikerataa. Hyvänä mieltä. Jes. Tosi hyvänä mieltä. Ja aika. Jes. Tosi hyvänä mieltä. Jes. Ekassa sarjassa tehtiin rauhassa. Totuteltiin siihen liikerataan, niin kohta on sitten luontevampaa nostaa sitä vauhtia. Tässäkin kuitenkin
keskity vielä siihen futispelaaja-asentoon, pyrit tekemään backia, jousta polvista, keskivartalo pystyssä. Ja kädet ja hartiat rentoon. Hyvä. Ja aika lähtee nyt. Jees, hyvä Daniel, tosi hyvä futispelaaja-asento. Loistavaa. Tosi hyvä Daniel. Jes. Ja aika. Jes. Hyvä. Jes. Ja vielä lähdetään vikasarja tekee. Nyt lähdetään lisää vauhtia. Yritetään nostaa katsetta sieltä pallosta. Katsotaan miten lähtee. Yritä kotona samoja juttuja kuin mitä Daniel täällä meidän kanssa tekee. Hyvä. Ja mennään kolmannen kerran. Jep. Jees, hyvä Daniel. Loistavaa. Yritätkö nostaa väliin katsetta? Hyvä. Jees. Ja hyvin nopeasti. Loistavaa. Ja katsekin. Aikaa. Jees. Hyvä Daniel. Siitä tehtiin nopeasti ja katsekin nousi. Tosi hyvä. Seuraavana rulla pallo jalkapohjalla toiselle jalalle, pysäytä pallo sisäterällä ja ota kosketus ulkoterällä vartalon viereen, toista toiseen suuntaan. Yes. Tämä onkin kyllä aika vaikea tehtävä, mutta lähdetään kokeilemaan. Mä aloitan niin, että mä lähden rullaan vasemmalla jalalla. Sitten oikealla jalalla mä otan nopeasti sisäterän kosketuksen tai pysäytän sen pallon sisäterällä ja nopeasti lähden siirtyy ulkoterällä sitten tonne vartalon toiselle puolelle. Mä näytän ekaan ihan rauhassa. Näin. Ja sitten taas toiseen suuntaan. Ja sitten vähän nopeammin. Yes. Hyvä. Onks kotona valmista? Jep, ja lähdetään tekemään ensimmäisen kerran. Nyt! Jees, ihan rauhassa vaan. Tosi hyvä Daniel. Otitko nopeasti koppiin vaikeasta liikkeestä. Ja aika. Jees, hyvä. Tää on vaikea liike. Sen takia kannattaa aloittaa just näissä rauhassa, että saadaan ne liikesarjat menee oikein. Mä näytän vielä kerran, miten se menee. Mä rullaan nyt oikealla, sit mä saan vasemmalla jalalla seuraavat kolme kosketusta. 1, 2 ja 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yes. Hyvä. Ja lähdetään tekemään ensimmäisen kerran. Jep. Loistavaa Daniel. Tosi hyvä Daniel. Tänne oikein. Ja aika. Jees. Hyvä. Jees, nyt vikasarja. Yritetään keskittyä siihen, että se futispelaaja-asento pysyy. Jos se pysyy ja liikesarja menee oikein, niin sit nostan lisää vauhtia tai pyrin nostamaan katsotapallista. Hyvä. Ja aika lähtee nyt. Yes. Hyvä Daniel, hyvä futispelaaja-asento. Pallo pysyy hyvin mukana. Ja aika. Yes. Hyvä Daniel, tosi hyvä. Seuraavana mennään. Tee ulkoterällä täysin ympyrä pallon kanssa, vaihda jalkaa ja toista. Yes. Nyt mä lähden tekemään epäoikealla ulkoterällä. Mä teen kokonaisen ympyrän ja sit mä vaihdan jalkaa. Näin tätä. Tässä tärkeintä, ota lyhyitä kosketuksia, pysy päkiällä ja sit lähdetään tekemään. Hyvä. Ja mennään ekan kerran. Jep. Hyvä Daniel. Yes, just näin.
aika. Ja aika. Yes. Hyvä. Tässä pelaat kannattaa ottaa tosi lyhyitä askeleita. Käytännössä melkein askeletaan paikoillaan tuossa. Ja sitten palloa kannattaa ottaa myös tosi lyhyitä kosketuksia. Silloin se pysyy sun kontrollissa. Ja keskityn myöskin siihen, että se futarimainen asento pysyy yllä. Yes. Hyvä. Ja mennään toisen kerran. Jep. Hyvä, Daniel. Tosi hyvä, Daniel. Ja aika. Yes. Hyvä. Yes. Nyt taas kun se futarimainen asento pysyy, niin sitten voidaan taas yrittää välillä nostaa joko katsetta sieltä pallosta tai sitten tehdä vähän nopeammin noin pyörähdyksiä. Yes. Ja mennään vielä toivonen kerran. Aika lähti nyt. Hyvä, Daniel. Yritän välillä katsetta pallosta. Yes, hyvä. Välillä voi katsoa, mitä ympärillä tapahtuu. Ja aika. Jees, tosi hyvä. Seuraavana. Tee sisäterällä täysin ympyrä pallon kanssa, paina jalkaa ja toista. Hyvä. Nyt aletaan tekemään sama tehtävä kuin äsken, paitsi että ne ulkoteräkosketukset vaihtuu sisäteräkosketuksiin. Eli näin. Yes. Ohjaus valmis. Hyvä. Ja mennään. Jep. Hyvä, Daniel. Loistavaa. Tosi hyvä, Daniel. Ja aika. Yes. Meneekö sinä sinun päähän pyörällä? Ei. Ei mennä. Okei. Okay. Kotona saattaa ehkä jollain mennä, Danielille ei täällä mene, mutta ehkä jollain menee pää vähän pyörälle, mutta ei se mitään. Välillä siellä kentälläkin joutuu tekemään käännöksiä, missä vähän kroppa pyörii suuntaan sun toiseen. Hyvä. Tässäkin keskity futispelaaja-asentoon, eli pysy pää kiellä josta polvista, pidä keskivartalo tiukkana ja lähdetään tekemään ussareita. Jee, ja aika lähtee nyt. Jees, hyvä, Daniel. Loistavaa. Tosi hyvä, Daniel. Ja aika. Jees. Hyvä. Hyvä futispelaamisen tänään, Daniel. Lähdetään seuraavaan sarjaan. Pyritään taas näkemään, mitä siellä ympärillä tapahtuu. Eli piti nostaa katsetta sieltä pallosta. Lähdetään kokeilemaan. Hyvä. Ja mennään kolmannen kerran. Jep. Jees, hyvä, Daniel. Hyvin nousee katse. Jees. Hyvä, näyttää myös kotona. Jees. Mennään vielä hetki. Tosi hyvä, Daniel. Ja aika. Jees. Loistavaa. Seuraavana. Tee ensin ulkoterällä täysin ympyrä pallon kanssa, tämän jälkeen sisäterällä. Yes. Hyvä. Eli nyt me käytetään pelkästään yhtä jalkaa. Mä lähden tekemään eka ulkoterällä täyden ympyrä, sitten vaihdan saman jalan sisäterään ja uudestaan täyden ympyrän ja sitten toista. Eli näin. Yes. Hyvä. Ja lähdetään tekemään eka oikealla jalalla. Jep. Hyvä, Daniel. Jees, hyvin pysyy pallo kontrollissa. Loistava, Daniel. Vielä hetki. Ja aika. Jees. Hyvä. Tässäkin tärkeintä, niin kuin kahdessa edellisessä,
tai oikeastaan useammassakin edellisessä liikkeessä, niin pidä se futispelaajan asento yllä. Ja tota, sit kun pääsen haastaa ittees, niin pyrin nostaa katsetta sieltä pahdista. Hyvä. Ja mennään sit toisella jalalla ensimmäisen kerran. Jep. Hyvä Daniel. Olis tämä hyvä futarimainen asento. Täällä olis meidän katset nostettu sieltä pallosta välillä. Hyvä Daniel. Loistavaa. Ja aika. Yes. Tosi hyvä Daniel. Hyvä. Sitten seuraavana mennään freestyle-hetki. Ota palloon vapaasti paljon teräviä kosketuksia ja mennään tätä 2x20 sekuntia. Yes, hyvä. Tässä mä lähden näyttää esimerkkiä, koska kaikilla on oma tapa tehdä. Mutta siinä pienessä tilassa, missä pääsette harjoittelemaan kotona ja täällä, niin saat valita minkälaisia kosketuksia otat tuohon palloon, mutta yritä ottaa niitä paljon ja yritä käyttää eri kosketuspintoja. Mutta saat itse valita. Onko tässä valmista? Hyvä. Mennään ensimmäinen 20 sekunnin settiin. Jep! Loistava rasku. Jes, paljon eri kosketuspintoja. Ihan mahtavaa Daniel. Huikeen näköinen freestyle-hetki. Jes. Hyvä Daniel. Ja aika. Jes, tosi hyvä Daniel. Siinä tota... Kaiken koti oikeastaan sellainen haaste, yrittäkää saada vielä enemmän tatseja kuin Daniel. Ei ole muuten ihan helppo tehtävä. Täällä oli huikea vauhti, toivottavasti kotonakin oli. Hyvä. Ja mennään sitten toisen kerran. Jep. Jesi mä Daniel. Ihan mahtavaa käyttää molempiin jalkoihin. Monipuolisia kosketuspintoja. Erittäin hyvää. Jes Daniel, vielä hetki mennään. Ja aika. Jes, hyvä Daniel. Hyvä. Sitten voidaan käydä ottaa pikkuhurkka vettä ja palata sen jälkeen takaa harjoittelemaan. Yes. Hyvä. Ja sitten aletaan vähitellen palaamaan treenin pariin. Onks sun palloja? Me tullaan käyttää myös palloja. Jossain liikossa, kun ei kaikessa. Hyvä. Seuraavassa osiossa me harjoitellaan liikkuvuutta. Osassa liikkeessä käytetään palloa, kaikissa ei. Ja tota, toi liikkuvuus on semmonen asia, että periaatteessa, jos sulla on esimerkiksi jäykät nilkat, että nilkoissa ei ole kauhean hyvä liikkuvuus, niin silloin on tosi vaikea syöttää palloa esimerkiksi sisäterällä, jos ei se nilkka meinaa kääntyä. Samoin sit, jos sä haluat potkasta nilkalla, sä et saa sitä nilkkaa kunnolla ojennettua, jos siellä ei liikkuvuus ole kondiksessa. Niin tota, nyt lähdetään tekemään erilaisia liikkeitä, millä sä voisit parantaa eri kehonosien liikkuvuutta. Hyvä. Ja ensimmäisenä liikkeellä meillä on kirahvi kävely päkiällä pitäen pallo käsissä. Tehdään tätä 2x20 sekuntia. Hyvä. Lähdetään tekemään nyt silleen, että niin, tämä meillä, että kävellään niin näin päin etuperivalvoja. Yes. Kirahvi kävely, niin yritetään päästä niin pitkäksi kirahviksi kuin mahdollista. Laitetaan tämä kaula niin suoraksi kuin mahdollista, mennään päkiälle ja yritetään olla niin pitkänä kuin mahdollista ja sitä lähdetään kävelemään. Hyvä. Jep, ja lähdetään tekemään ensimmäinen 20 sekunnin setti nyt. Hyvä, no niin, niin korkealla kuin pystyt. Jees, hyvä, no niin. Hyvä, vielä kun niin korkealla kuin pystyt. Ja aika. Jees, hyvä. Yes. Tässä liikkeessä esimerkiksi, kun pidetään sen pallo tosi korkealla,
niin se parantaa meidän olkapäiden liikkuvuutta ja myöskin meidän yläselän liikkuvuutta. Ja sitten kun me joudutaan olemaan varpailla, niin se parantaa myöskin tämän meidän nilkan liikkuvuutta. Plus se on pohkeille aika raskas. Jee. Ja mennään toinen 20 sekuntia nyt. Ja syvätä vielä niin korkeana kuin pystyt vaan. Hyvä Daniel. Yläselkä ja olkapäät tykkää. Tosi hyvä. Ja aika. Yes. Seuraavana mennään kirahvikävely kantapäällä pitäen palo käsissä. Ja sama homma tehdään 2x20 sekuntia. Yes. Hyvä. Nyt muutetaan tätä liikettä ainoastaan niin, että äsken oltiin varpailla näin, niin nyt mennäänkin kantapäille näin, niin taas tämä parantaa sen nilkan liikkuvuutta vähän eri suuntaan myöskin tämän meidän pohkeen täällä. Näin. Jes, lähdetään kokeilemaan. Jep, ollaan kotona valmiina. Hyvä, ja mennään ensimmäisen kerran nyt. Jes, yritetään nostaa varpaat niin korkealle kuin pystytään. Hyvä. Pohkeet venyy kivasti ja nilkkojen liikkuvuus parantuu. Hyvä, Daniel. Ja aika. Jes. Hyvä. Tässä on pelaan tosi tärkeää, jos pitäisi selkä suorassa. Ja tärkeintä nostaa varpaat niin korkealle kuin pystyy. Niin sellainen me saadaan niin hyväksi tuo nilka-asento kuin me halutaan. Jos ne osoittaa vähän tuonne eteenpäin, niin se ei välttämättä venytä silloin meidän pohkeita tai paranna tämän nilkan liikkuvuutta. Hyvä. Ja lähdetään tekemään toisen kerran. Jep. Hyvä, musta varpaat. Yes. Hyvä. Hyvä, Daniel. Loistavaa, just noin rauhassa vaan. Ja aika. Yes. Seuraavana mennään pikkupelaajan kävely etuperiin. Yes. Nyt ei tarvita palloa. Pikkupelaajan kävely, eli mennään tänne kyykkyyn. Peppu lähelle maalta. Ja yritetään pitää selkä suorassa ja sitten lähdetään kävelemään tänne. Näin. Jee. Yeah. Ja lähdetään tekemään ensimmäisen kerran nyt. Jees, hyvä Daniel. Hyvä pikkupelaaja. Hyvä Daniel. Loistavaa. Ja aika. Jees. Hyvä, tämä pikkupelaajakävely on semmoinen, mikä parantaa itse asiassa tosi monen paikan liikkuvuutta meidän kehossa. Esimerkiksi nilkkojen, sitten myöskin tämä lonkan koukistajien, kun me ollaan niin syvällä kyykyssä. Ja nämä on ehkä ne tärkeimmät paikat tässä. Jee. Yeah. Ja lähdetään tekemään toisen kerran NYT nyt. Yes. Yritetään pitää selkä suorassa. Hyvä Daniel, aika hyvin on se selkäkompromissa. Tosi hyvä Daniel. Ja aika. Yes. Hyvä. Seuraavana meillä on vuorossa possu kävely edestakaisin. Hyvä. Possu kävely, nyt mennään silleen, että mennään etuperin tohon suuntaan vaikka ja sitten takaperin tänne päin. Mutta possu kävely menee niin, että menee nelinkontin tohon maahan. Mun kädet suorat, mutta mun polvet on koukussa, tai jalat on koukussa. Ja sit mä lähden kävelemään. Se on tätä. Jes, lähdetään kokeilemaan. Hyvä. Ja mennään ensimmäisen kerran. Jep.
Hyvä Daniel. Tosi hyvä. Ja aika. Yes. Hyvä. Tämä on myös tämmöinen yleisliikunnallinen liike, mistä on myös hyötyä tuon keskivartalon kontrollin kannalta, jota saadaan aktivoitua meidän yläselkää. Niin pyri pitää se selkä myöskin suorana, kuten tässä. Hyvä. Ja lähdetään tekemään toisen kerran. Jep. Hyvä Daniel. Aika hyvin selkä suorassa. Voit pikkasen nostaa peppuun. Yes. Hyvä. Okei, sitten pikkasen ehkä lasken peppuun. Ja aika. Yes. Seuraavana meillä on vuorossa karhukävely etuperin. Ja tehdään tätä 2x20 sekuntia. Hyvä. Lähdetään tekemään karhukävelyä, niin nyt mennään taas nelinkontin maahan, mutta nyt pidetään kädet ja jalat suorina. Ja pidetään peppu aika korkealla. Näyttää tälle. Hyvä. Lähdetään kokeilemaan. Voit mennä eteenpäin. Voit mennä eteenpäin. Hyvä. Ja lähdetään tekemään ensimmäisen kerran. Yeah. Hyvä Daniel. Yes, tämä parantaa meidän takareisien liikkuvuutta ja myöskin meidän käsivarsien. Kun kävellään tuolleen kämmenillä. Ja aika. Hyvä. Yes. Niin kuin tuossa sarjan aikana sanoinkin, niin tuossa kun meidän jalat on suorana, niin nyt meidän tämä takareiden alue aktivoituu ja me saadaan sinne parempaa liikkuvuutta. Myöskin kun meillä on kädet suorana, kämmenet maassa ja nämä sormet vähän taipuu tänne eteenpäin, niin se parantaa meidän käsivarren liikkuvuutta täältä. Jee, ja lähdetään tekemään toisen kerran nyt. Hyvä Daniel. Hyvä, takareidet aktivoituu hyvin. Ja aika. Hyvä. Hei, mä vähän korjaan mun sanoja. Mä sanoin, että käsivarren liikkuvuus paranee, mutta oikeastaan tää liike, kun kädet on näin, niin se venyttää tätä käsivartta ja se ehkä antaa meidän ranteelle lisää tilaa liikkua. Hyvä. Seuraavana meillä on vuorossa askella pätiällä, nosta pallo leuan korkeudelle ja potkaise palloa vuorojaloin rennoilla potkuilla. Hyvä. Eli nyt me viedään pallo tänne suunnilleen leuan korkeudelle suorilla käsillä. Lähdetään askeltaan pätiällä. Sitten suoralla jalalla rennoin potkuin lähdetään potkiin sitä palloa. Näin. Yes. Ja mennään tätä 2x20 sekuntia. Ja aika lähtee nyt. Yes, voisi askeltaa pätiällä. Hyvä Daniel. Yes. Hieno suoralle jalalle, just toi. Ja aika. Yes. Hyvä. Tässäkin kun lähdetään potkiin sitä palloa, niin toi meidän takareiden ja pohkeen liikkuvuus paranee. Ja jos haluat haastetta itsellesi, niin voit nostaa sitä palloa vähän korkeammalle. Jos se tuntuu, että se oli tässä leuan korkeudella liian korkea, niin laske sitä. Mutta tärkeintä on, että sun selkä pysyisi suorana, kun sä teet niitä potkuja. Että ei nosteta sitä palloa tänne ja sit niijata sitä vasten, vaan pidetään selkä suorana. Hyvä. Ja lähdetään tekemään toisen kerran. Jep. Hyvä Daniel, hyvin selkä kontrollissa. Yes. Loistava Daniel. Yes. Vielä hetki. Ja aika.
Seuraava mennään kahden jalan kyykky pitää pallo pää yläpuolella. Yes. Tää onkin haastava liike kai. Mä väitän, että lähes kaikille. Viedään pallo tänne korkealle. Sitten katsotaan, että meidän jalat on suunnilleen hartialennyksessä asennossa. Ja mä tykkään tehdä ainakin niin, että mun varpaat osoittaa pikkasen ulospäin, mutta mä huomioon sen, kun mä menen alas, niin mun polvien pitää mennä myöskin tonne mun pikkuvarpaat kohti. Mä vähän niinku työnnän polvi ulospäin. Näin. Ja yritetään pitää selkä vielä suorassa. Hyvä. Ja tehdään tätäkin 2x20 sekuntia ja lähdetään tekemään. Jep. Hyvä. Muista työnnetään polvi ulospäin. Voidaan alas. Hyvä. Just voidaan mennä. Paistamaan. Työnnetään polvia. Ja aika. Hyvä. Tässä tärkeänä pidetään kantapäät maassa, kun harjoitellaan, tai koko jalkapohja oikeastaan. Ja sitten, just se mistä puhuin, niin polvet ei saisi kääntyä tänne sisälle, se tekee huonoa meidän polville, vaan laitetaan ne, työnnetään niitä ulospäin, niin me saadaan ne tänne meidän pikkutarpaiden kanssa samaan linjaan. Ja sitten pyritään pitää se selkä vielä suoraan. Hyvä. Ja lähdetään tekemään toisen kerran. Jep. Ja koko jalkapohja maassa. Koko jalka. Tuossa oikeassa alussa on se vähän ulkoa. Ylös. Näin paremmin. Hyvä. Jes. Loistava Rami. Selkä ei pysy hyvin suorassa. Ja aika. Loistava. Tosi hyvä Rami. Ja seuraavana seiso leveässä haara-asennossa, vie pallo jalkojen välistä niin pitkälle kuin voi ja sen jälkeen vie pallo pään yläpuolelta selän taakse niin pitkälle kuin voi. Jes, eli mä otan tämmösen leveän haara-asennon. Mä näytän tän sivusta päin, niin te näette miten mun selkä liikkuu. Mä lähdin tästä kurottaa tän pallon kanssa täältä jalkojen välistä niin pitkälle kun mä pääsen, niin mun selkä pyöristyy tosi vahvasti. Ja sitten kun mä lähden viemään sen täältä pään yli, niin sitten taas mun selkä ojentuu tosi vahvasti. Eli liikkuvuus paranee täällä meidän selässä. Jes, lähdetään kokemaan. Takareidet myös tykkää tästä. On myös näitä. Voit olla joo. Hyvä. Ottaa vielä. Lähdetään tekemään ensimmäisen kerran. Jep. Niin pitkälle kun pääset. Hyvä, selkä pyöristyy kunnolla. Ja sit selkä ojentuu. Jees, hyvä Dani. Selkä liikkuu tosi laajassa. Laajalla liikeradalla. Hienoa. Jees. Hyvä Dani. Ja selkä ojentuu. Ja aika. Jees, tosi hyvä Dani. Tästä Danielin suorituksesta niin oli tosi hyvä. Ehkä tärkeintä näissä tässä liikkeessä nyt on se, että suoritat tosi rauhassa. Tästä ei saa niin paljon hyötyä irti, jos tekee tosi nopeasti ton liikkeen. Nyt suorita ihan rauhassa. Hyvä. Ja lähdetään tekemään toisen kerran. Jep. Yeah. Jees, hyvä Daniel. Näin, loistava. Ja sit taas niin pitkään kun päästään. Hyvä, selkä pyöristyy. Ja selkä ojentuu. Hyvä, tosi hyvä. Vahtava vielä. Ja aika. Yes. Sitten jäädään taas ottaa pikku hyökkä vettä ja palataan sen jälkeen hyppynarun kanssa. Loistavaa.
sitten kun on otettu vähän vettä, niin palataan takas harjoituksen pariin. Jes, haluaisin taas valmiiksi pyhyskanalla. Saan. Jes, eli tosiaan seuraavassa osiossa hypitään hyppynarulla. Niin kuin aikaisemmissakin videossa ollaan puhuttu, niin hyppynarun hyppyminen on semmoinen taito tai semmoinen niin kuin tyyli harjoitella, että se kehittää tosi monenlaisia tosi monenlaisia taitoja. Esimerkiksi rytmikyky, nelirajan koordinaatio, saadaan myös kimmosuutta tonne meidän pohkeisiin. Niin tää on futarkilla tosi hyvä tapa harjoitella. Lähdetään vaan tekemään. Jee. Ensimmäisenä hyppy ilman välipomppua ja mennään 3x20 sekuntia. Jes. Eli lähdetään väkiä hyppiin. Pienessä joustossa polvia. Tai jo polvet pienessä joustossa. Ja sit lähdetään ilman välipomppua hyppiin. Oho. Noin. Onko käynyt valmis? Pitäis sitä tuntumaan vähän kauemmaksi. Joo. Hyvä. Näin. Ja lähdetään tekemään. Jep. Hyvä Daniel. Siinä on kaikille kotiin parempi esimerkki kuin äsken. Loistava Daniel. Hyvin tehdään väkijällä, polvet pienessä joustossa. Keskivartalo pystyssä. Ja aika. Tosi hyvä. Jes. Niin kuin sanottu, tärkeintä hyppi väkijällä. Joustetaan polvista, pidetään keskivartalo tiukkana. Ja pidetään se futarimainen asento yllä myöskin, kun tehdään hyppynarulla. Jes, näitä tekee vaan lisää. Jee. Ja toinen setti lähtee nyt. Loistavaa Daniel. Tosi hyvä futarimainen asento. Päkiä ponnistaa, just näin. Erinomaista läpiä. Ja aika. Yes. Tosi hyvä. Ei mitään korjattavaa Danielille, eikä lisättävää tuohon asentoon. Nyt vikasarja, niin yritetään tehdä pikkasen nopeammin. Vaikka meillä on tänään kisavuosia tulossa, niin nyt otetaan semmonen yksi nopea sarja ja ollaan valmiin kilpailuihin lopussa. Hyvä. Ja lähdetään tekemään 3 kertaa. Nyt. Jees, hyvä Daniel. Tosi hyvä Daniel. Sitten mä näkee, että Daniel on harjoitellut tosi paljon hyppynarulla hyppimistä, sen takia en osaa näin hyvin. Niin, jos sä haluat tämän taidon oppia, niin pitää vaan harjoitella, niin sit sen oppii. Jee. Yeah. Seuraavana hypyt yhdellä jalalla välipompulla ja mennään 2x20 sekuntia per jalka. Hyvä. Eli yhden jalan pomput taas tää jalka, joka on ilmassa, sen voi yrittää löytää sille jonkun mieltänsä paikan. Jotkut tykkää pitää tässä edessä, jotkut vieressä, jotkut takana. Yritä löytää itsellesi joku hyvä paikka sille. Jes. Jep. Onks tässä valmis? Hyvä. Ja lähdetään tekemään nyt. Hyvä taas koo. Jees, hyvä Daniel. Hienosti mene. Ja aika. Jees. Hyvä. Tää yhden jalan hyppiminen pelalle, niin pidetään samat laatutekijät yllä kuin tuossa kahden jalan hypyissä. Nyt tää on keholle paljon raskaampi, tai oikeastaan pohkeille ja nilkoille, koska nyt me hypitään vain yhden jalalla ja se kaikki paino jää sinne. Hyvä. Lähdetään tekemään toisen jalan. Hyvä. Ja aika lähtee nyt.
tosi hyvänä mielessä. Jees, hyvänä mielessä. Hyvä. Heti meni sanoen kesken. Joo, aika. Jees, hyvä. Hyvä, niin kuin näette pelaajat, niin tuolle ilmaisolevalle jalalle voi itse yrittää löytää sen sopivan paikan. Ja Daniel laittoi se oikeastaan tuohon toisen jalan eteen. Sekin on ihan hyvä paikka, jos se tuntuu hyvältä hyppiin. Niin. Hyvä. Ja lähdetään tekemään toisen kerran toisella jalalla. Nyt! Hyvä Daniel. Loistava asento. Yes. Päkiällä tehdään joustokolvesta keskivartalla tiukkana. Loistava Daniel. Joo, aika. Yes. Hyvä. Ei, ei lisättävää. Lähdetään siirtyy vielä tekemään toinen ja viimeinen sarja toisella jalalla. Daniel, se on vasen täällä. Jee. Yeah. Ja aika lähtee nyt. Loistavaa Daniel. Yes, täällä on. Ja aika. Yes. Tosi hyvä Daniel. Sittenpä meillä on jäljellä vielä kisaosio 3x20 sekuntia. Yritetään hyppiä niin paljon kuin keretään. Hyvä. Daniel taisi viime kerralla, tavoite oli hyppissä 50, eikö se ollut? Joo. Ja sitten Daniel sai 47 silloin videolla, mutta kotona 50 on paukutettu enkaksi, mutta katsotaan jos saadaan sitten vielä kameralle tämä 50 enkaksi. Yritä kotona myös parantaa sun omaa tulosta. Hyvä. Okei, okay, valmis. Ja lähdetään kappilään. Yeah. Hyppi. Ja mun silmä näytti vähän se, että se hyppynarvo osuu aina tähän. Ja sit sen takia se osuu sua jaloille koko ajan. Jos se tuu tähän tänne päin hyppi. Mut 35 oli Danielin tulos ekas sarjas. Nyt yritetään lähteä parantaa sitä. Yritä kotona myöskin parantaa sun ensimmäisen sarjan tulosta. Hyvä. Oliko tää valmista? Joo. Jep. Ja lähdetään tekemään toisen kerran. Nyt. Ja aika. 44. Nyt jos saadaan ehjä sarja tähän loppuun, niin se 50 menee ihan varmasti. Yes. Hyvä. Jee. Haluatko täällä puhua jotain tähän aikaa? Okei. Okay. Hyvä. Lähdetään tekemään sitten kolmannen kerran. Jep. En tiedä, oliko se välttämättä totta, kun Dasko hyppi niin nopeasti, mutta 50 meni rikki, loistavaa meille. Mitäs veikkaat, miten koko meni? En tiedä, se on 60. Okei. Okay. Mä olen 50. Okei, okay, no niin, loistavaa. Hei, kiitos kaikille treenistä, kiitos Daskolle treenaamisesta, kiitos Villelle kuvaamisesta ja palataan ensi kertaan. Moro!